Tervehdys teille kaikille. Tänään saarnan aiheena meillä on, mitä kertomus Jeesuksesta ja Sakkeuksesta opettaa meille. Ja tämän saarnan mä oon otsikoinut seuraavalla tavalla. Jeesuksen rakkaus etsii, huomaa, pelastaa ja muuttaa. Tällaisten aihepiirien kanssa tänään ollaan tekemisissä ja luetaan alkuun täältä Luukkaan evankeliumista 19. luvusta kertomus Jeesuksesta ja Sakkeuksesta. Jeesus tuli Jerikon kaupunkiin ja kulki sen läpi. Siellä oli mies, jonka nimi oli Sakkeus. Hän oli publikaanien esimies ja oli rikas. Hän halusi nähdä, kuka Jeesus oli, mutta ei voinut väkijoukon takia, koska hän oli pienikokoinen. Niinpä hän juoksi edelle ja kiipesi metsäviikuna puuhun nähdäkseen Jeesuksen, joka kulkisi siitä ohi. Tultuaan sille paikalle Jeesus katsoi ylös ja sanoi, Sakkeus, tule nopeasti alas, sillä tänään minun pitää olla sinun kodissasi. Sakkeus tuli nopeasti alas ja otti hänet iloiten vastaan. Tämän nähdessään kaikki nurisivat sanoen, syntisen miehen luo hän meni majailemaan. Mutta Sakkeus astui esiin ja sanoi Herralle, katso Herra, puolet omaisuudestani minä annan köyhille, ja keneltä olen jotakin kiristänyt, sille maksan 4-kertaisesti takaisin. Niin Jeesus sanoi hänestä, tänään on pelastus tullut tälle perhekunnalle, onhan hänkin Abrahamin poika. Sillä ihmisen poika on tullut etsimään ja pelastamaan sitä, mikä on kadonnut. Tässä vaiheessa Jeesus oli matkalla tuolta Galileasta hiljalleen etelään päin. Hän oli vaeltanut Jordanin laakson kautta ja oli siellä Jerikon lähistöllä. Hänen matkansa päämääränä oli Jerusalem, joka oli Israelin pääkaupunki. Jeesus oli tehnyt suuria ihmeitä ja tunnustekoja, monenlaisia merkkejä, sairaita oli parantunut, halvaantuneet oli noussut pyörätuoleistaan, sokeet oli saanut näyn ja kuurot rupesi kuulemaan ja rammat kävelemään. Jeesus teki suuria ihmeitä ja merkkejä Jumalan voimassa. Hän kulki Pyhän Hengen täyteisesti, Pyhän Hengen johdatuksessa, Jumalan ennalta valmistamissa hyvissä teoissa. Tässä meille kerrottiin, että kun Jeesus tuli Jerikon kaupunkiin ja kulki Jerikon kaupungin läpi, Jerikossa oli publikaanien esimies. Ouch. Juutalaiset inhosivat publikaaneja. Ja mikä vielä pahempaa, jos publikaania inhotaan, niin publikaanin esimies. Hyi, saastaista. Arvatkaa, miksi juutalaiset ei tykännyt publikaaneista. Publikaanit oli yhteistyössä Israelin miehittäjävallan Rooman valtakunnan kanssa. Rooman valtakunta keräsi veroja ympäri omaa imperiumiansa ja niin myös täällä Itäisen Välimeren alueella nämä publikaanit keräsivät veroja ja erilaisia tullimaksuja. Ja eihän me kukaan siitä tykätä, että meiltä valtio tulee veroja keräämään. Ei se oikein ole hauskaa, että meille rahat ryöstetään meiltä. Ja nämä publikaanit vielä oli kaiken lisäksi sellaisia, että usein he oli vähän raha-ahneita ja he vähän otti liikaakin näiltä ihmisiltä tullimaksuja ja veroja. Vähän turhankin paljon ja sitten omat taskut täytty siitä. Eli ei ole yhtään ihme, että näistä publikaaneista ei oikein tykätty. Juutalaisilla itse asiassa oli tällainen sananparsi kuin publikaanit ja muut syntiset. Se kuvaa hyvin tätä juutalaisten asennoitumista publikaaneja kohtaan. Harmillisesti tilanne oli kuitenkin niin, että Uuden testamentin aikana monet näistä publikaaneista oli köyhiä, niin kuin lähtökohdaltaan köyhiä juutalaisia, ja he oli sen rahan toivossa ajautunut sitten tämän Rooman valtakunnan eli miehittäjävallan kanssa yhteistyöhön. Mutta tämä Sakkeus on poikkeus. Hän ei ollutkaan tavallinen publikaani, tavallinen tullimies, vaan hän oli publikaanien esimies. Ja tämä oli erittäin harvinaista tuohon aikaan tuolla Juudean hallintoalueella ja Syyrian hallintoalueella. Yleensä, vaikka juutalaisia olikin publikaaneina, eli veronkeräjinä, tullimiehinä, niin usein se esimies oli kuitenkin Rooman valtakunnan kansalainen ja usein se ei ollut juutalainen. Mutta Sakkeus, ajatelkaa miten huono säkä Sakkeuksella oli. Hän oli juutalainen, hän oli publikaani, hän oli vielä kaiken lisäksi publikaanien esimies Juudean alueella. Eli hän oli koko Juudean alueen juutalaisten halveksima mies.
Mutta juuri tämän ihmisen luokse Jeesus menee sinne puun juurelle ja sanoo, että tuuppas nyt Sakkeus alas sieltä puusta ja nyt mä tuun sun kotiin syömään, pistä pizzat uuniin, Riita herkun metripizza vähän äkkiä, nyt mennään ja herkutellaan. Ajattele, kyllä nosti vastustusta ihmisten silmissä, miksi Jeesus menee tällaisen ihmisen luokse. Mutta Raamattu selkeästi meille kertoo, niin kuin tässä jaejaksossa Jeesus sanoi, Jeesus, eli ihmisen poika, on tullut etsimään ja pelastamaan sitä, mikä kadonnut on. Jeesuksen rakkaus etsii, huomaa, pelastaa ja mikä ihaninta, se muuttaa syntisen ihmisen sydämen, jonka seurauksena koko elämä muuttuu. Tänäänkin Jeesus tahtoo pelastaa, parantaa ja vapauttaa ja muuttaa ihmisen elämän. Miten sitten tässä Sakkeuksen ja Jeesuksen kertomuksessa meille osoitetaan tätä Jumalan huomaavaa, etsivää, pelastavaa ja muuttavaa rakkautta? Mitä tämä kertomus Sakkeuksesta ja Jeesuksesta meille opettaa? Ensinnäkin kertomus Sakkeuksesta opettaa meille sen, että Jeesus tuntee jokaisen meistä ihmisistä. Hän tietää meidän tarpeemme. Sakkeus oli kuullut jo Jeesuksesta, kuullut näistä ihmetteoista, ja hän varmaan kuumeisesti mietti, kuka tuo mies on. Kuka tämä Jeesus oikein on? Mikä mies hän oikein on miehiään? Ehkä tieto tästä sokean parantumisesta juuri ennen Jerikoon saapumista oli kantautunut tämän Sakkeuksenkin korviin. Sakkeus oli kuitenkin lyhyt mies, alle 50 senttimetriä pitkä mies. Ja hän kuitenkin oli niin kiinnostunut, hän oli aivan pakahtumaisillaan, hän halusi tietää, kuka tuo henkilö oikein on. Tuo Jeesus, Daavidin poika, jolla nimellä häntä myös nimitettiin. Kuka tuo Jeesus oikein on? Ja Jeesus tiesi sen, koska Jeesus on Jumalan poika, hän on kaikki valtias, hän on kaikki tietävä. Hän tiesi, että Jerikon kaupungissa oli tämä publikaanien esimies Sakkeus, joka tarvitsi kipeästi elämänmuutosta. Jeesus tiesi Sakkeuksen ydintarpeen. Hän tarvii kokemuksen Jumalan rakkaudesta ja armosta, Jumalan hyväksynnästä ja Jumalan suuruudesta. Niinpä Jeesus sitten kohtasi Sakkeuksen ja se muutti Sakkeuksen elämän. Tässä on aika erikoista se, että kun Jeesus tulee Sakkeuksen luokse, niin itse asiassa Jeesus ei edes kysy, että saanko muuten tulla sun luo kylään, vaan hän vaan ilmoittaa, että tuu puusta pois ja minä tulen kylään sinun luoksesi. Edes korkea-arvoinkaan ihminen ei tuohon aikaan tuossa kulttuurissa mennyt kenenkään luokse kylään ilman, että kysyttiin ja pyydettiin kylään, mutta Jeesus tiesi, mitä Sakkeus tarvitsi. Ja hän tiesi, että Sakkeus oikein kaipasi sitä, että saisi tutustua Jeesukseen. Ja niinpä Jeesus otti riskin. Jeesus oli radikaali ihminen, radikaali opettaja. Hän ei ollut tavallinen juutalainen rappi, vaan hän oli sellainen opettaja, joka otti riskejä. Sellainen opettaja, joka teki kaikkensa etsiäkseen, huomatakseen, pelastaakseen ja muuttaakseen ihmisen. Ja niinpä kun Jeesus kohtasi Sakkeuksen suurin sydämen tarve täyttyi. Tarve kohdata elävä Jumala. Tarve kohdata Jumala, joka rakastaa ja hyväksyy jopa siitä huolimatta, että Sakkeus oli syntiä tehnyt. Toinen asia, mitä tämä kertomus meille opettaa, on se, että Jeesus tulee syntisen ihmisen luokse ja muuttaa hänet. Täällä kerrottiin meille seuraavalla tavalla. Tämän nähdessään kaikki nurisivat sanoen, syntisen miehen luo hän meni majailemaan. Mutta Sakkeus astui esiin ja sanoi Herralle, katso Herra, puolet omaisuudestani minä annan köyhille, ja keneltä olen jotakin kiristänyt, sille maksan 4-kertaisesti takaisin. Niin Jeesus sanoi hänestä, tänään on pelastus tullut tälle perhekunnalle, onhan hänkin Abrahamin poika. Vaikka Sakkeus oli syntinen ihminen, Jumala itse tuli Jeesuksessa, Kristuksessa hänen luokseen. Ja Jeesuksen läsnäolo, pelkkä Jeesuksen rakkaus, armo ja hyväksyntä ja läsnäolo muutti tuon miehen sydämen. Muutti koko Sakkeuksen elämän täydellisesti, ikuisesti. Jumala on siitä ihmeellinen henkilö, että kun me kohdataan Jumala, niin pieni hetki Jumalan kanssa kahdestaan voi muuttaa kaiken. Mä oon itsekin uskovan perheen lapsi ja mun isä ja isoisät on pastoreita ja mä oon pienestä asti ollut lapsen uskossa ja silloin kun olin 14 vanha, niin
niin olin sellaisessa vaiheessa mun elämässä, että olin muutamia vuosia elänyt vähän niin kuin puolella sydämellä Jumalalle ja en ollut niin kuin elänyt intohimoisessa rakkaussuhteessa Jumalan kanssa, vaan vähän sellainen niin kuin laimeita se uskoelämä oli. Ja siinä oli vähän sellaista kapinavaihettakin Jumalaa kohtaan. Ja tiedätkö mitä? Vuonna 2001 olin tuolla Jyväskylän Junnudynisleirillä ja siellä leiristartin aikana yhtäkkiä kuulin Pyhän Hengen kysyvän minulta, että hei Miika, haluatko ottaa minut tosissaan vai haluatko vaan pelleillä mun kanssa? Mä sanoin Jeesukselle, että tahdon ottaa sinut tosissaan ja antaa kaikkeni sinun käyttöön. Tässä on, puhista verenäsi. Yes! Ja ihana Pyhän Hengen läsnäolo täytti ja sain kielellä puhumisen armoa ja Jumala kutsui hänen valtakuntansa työhön. Ja se ilo ja riemu ja se rauha ja se rakkaus, joka täytti mun olemuksen, se oli käsittämätöntä. Muutos tapahtui ja se tapahtui nopeeta. Vapaus tuli, se tapahtui sekunnin murto-osassa. Me voidaan ihmisinä kyllä yrittää parannella itseemme ja omaa elämäämme, mutta se epäonnistuu täysin. Joten jos haluat epäonnistua, yritä itse muuttaa itsesi. Joo, kokee ton, eikä onnistu, ei toimi. Mutta kohtaa Jumala, kohtaa Jeesus Kristus ja sinä muutut, hän muuttaa sinut omassa voimassaan, Jumalan voimassa. Raamattu sanoo, että pelastuminen on meille ihmisille mahdotonta, mutta kaikki on Jumalalle mahdollista ja sille, joka uskoo, kaikki on mahdollista. Kun me käännytään Jumalan puoleen, uskotaan hänen, Jumala muuttaa meidät. Hän vapauttaa, hän pelastaa. Hän on ihmeiden tekijä tänäkin päivänä. Sakkeuksen elämä muuttui, kun hän sai kokea Jumalan läsnäolon, Jumalan rakkauden. Jos sä et vielä ole kokenut Jeesuksen rakkautta ja läsnäoloa, niin etsipä internetistä oman paikkakuntas seurakuntia ja mene sinne seurakuntiin sekaan. Uskovien sekaan. Kuule, siellä sut otetaan vastaan ja sut rakastetaan Jeesukselle. Ja jos sä oot jo uskossa, niin kuule, vietä aikaa Jumalan kanssa ja rakasta Jeesusta yli kaiken, sillä hän rakastaa sinua yli kaiken. Sillä Raamattu sanoo, ei kukaan voi osoittaa suurempaa rakkautta kuin antaa henkensä ystäviensä puolesta. Näin Jeesus juuri teki, ja sen takia hän on suurin esimerkki täydellisestä uhrautuvasta rakkaudesta. Jeesus kuoli sinua ja minun puolesta, ja Sakkeuksen puolesta. Sakkeus oli publikaanien esimies, syntinen ihminen, ja häntä halveksittiin, ja hänenkin puolesta Jeesus kuoli. Joten, jos jonain päivänä ajattelet itsestäsi, että mä oon niin toivoton tapaus, ei Jumala musta välitä, ei Jumala mua rakasta, ei Jumala mua hyväksy, ja mä joka päivä lankeen syntiä ja taan tällaista epätoivosta. Et ole toivoton tapaus. Jumalalle ei ole toivottomia tapauksia. Jos Jumala publikaaninkin kuule sieltä nappaa vaan ja pelastaa ja muuttaa hänen elämänsä, Jumala voi muuttaa kenet tahansa. Itse asiassa Jeesus oli hauska persoona. Hän tutustui useampaankin publikaaniin, näihin veronkerääjiin. Ja yksi publikaaneista oli Jeesuksen 12 opetuslapsenkin joukossa, eräs keskeisiä opetuslapsia. Hänen nimensä oli Matteus ja toiselta nimeltään hän oli Leevi. Meille kerrotaan siitä, kuinka tämä Matteus ja Leevi, niin hän sai tutustua Jeesukseen ja hänen elämänsä muuttui. Ja itse asiassa yksi Uuden testamentin 4 evankeliumistakin on Matteuksen kirjoittama. Hän oli publikaani, mutta Jeesus muutti hänet ja hänen elämällään on ollut suuri merkitys kristinuskolle. Jos meillä ei olisi Raamatussa Matteuksen evankeliumia, niin kyllä Raamatusta puuttuisi jotain olennaista. Jumala voi käyttää jopa publikaania ja publikaanin esimiestä, joten hän voi käyttää myös sinua. Viimeinen asia, mitä haluaisin selkeästi nostaa tästä jaejaksosta meille, on se, että Jumala etsii kadonneita, hän tahtoo kutsua heidät puolensa ja pelastaa heidät. Kun näin pääsee käymään, että ihminen löytää Jeesuksen, tai itse asiassa Jeesus löytää ihmisen ja pelastaa hänet, niin ihmisen sydän muuttuu ja sen seurauksena koko ihmisen elämä muuttuu. Sakkeuksesta kerrottiin täällä, että kun hänen elämänsä muuttui, niin hän maksoi 4-kertaisesti takaisin niille, keltä oli rahaa kiristänyt. Rakkauteen kuuluu olennaisesti antaminen. Sakkeus ymmärsi, että hän oli tehnyt väärin ja hän tahtoi hyvittää kaiken sen, missä hän väärin oli tehnyt. Ja näin Jumalan rakkaus vaikuttaa meissä. Kun me saadaan meidän omat synnit ja virheet anteeksi, me halutaan rakastaa myös muita ihmisiä, halutaan palvella ja auttaa, tahdotaan olla siunauksena toisille ihmisille. Joten jos haluat
että sinun elämälläsi on merkitystä, tutustu Jeesukseen. Jos haluat elää sellaista elämää, joka on siunattua, elä Jeesuksen yhteydessä. Ja meille, jotka ollaan jo Jeesuksen seuraajia ja häneen uskotaan, niin tahdon oikein rohkaista meitä kaikkia siihen, että pyydetään Jumalaa avaamaan meidän hengelliset silmät. Monesti me uskominakin, kuulkaa, kuljetaan ihan näin laput silmillä tuolla, noin mennään, ja me ei huomata kaikkia niitä tarpeita, ihmisten hätää. Me ei huomata sitä, kuinka ihmiset tarvii Jeesusta, tarvii evankeliumia tänäkin päivänä. On tärkeää se, että me uskovat antaudutaan pyhälle hengelle, kuljetaan Jumalan johdatuksessa, huomataan lähimmäisten tarpeet ja huomataan se, kuinka he kaipaa Jeesusta. Avataan suu oikeaan aikaan, viedään tätä ilosanomaa eteenpäin toisille ihmisille. Mä uskon, että täällä Suomessakin Jumala tahtoo nostaa oikein seurakuntaa ja nostaa meitä kristittyjä sille paikalle, johon Jumala meitä kutsuu. Etsimään, huomaamaan, pelastamaan ja muuttamaan. Me ei voida uskovina ihmisinä, edes meidän rakkaita läheisiä, ketään pelastaa väkisin, mutta me voidaan rukoilla. Me voidaan rukoilla päivästä toiseen heidän puolestaan ja pyytää, että Jumala vetäisi heitä puoleensa. Herättäisi heidän oman tuntonsa ja herättäisi heidät synnin tuntoa ymmärtämään sen, että he tarvii Jeesusta, että he voi helvetin tulijärven välttää ja päästä taivaan kotiin, Isän yhteyteen. Ainoastaan Jeesuksen veri sinne avaa meille pääsyn. Pyydetään siis Jumalaa vaikuttamaan meissä sellaista herkkyyttä, että myös me, niin kuin Jeesus jo maan päällä eläessään, voitaisiin etsiä ja huomata ja olla edistämässä sitä, että mahdollisimman moni ihminen pääsee kerran taivaan kirkkauteen. Sinne ihanaan paikkaan, missä on kadut kultaa, missä ei ole syntiä, ei sairautta, ei mitään pahaa eikä ahdistusta. Jumala kutsuu meitä taivaaseen ja sinä et ole toivoton tapaus. Turvaa Jeesukseen. Hän tahtoo antaa sinulle ihan kaikki sen elämän. Ole siunattu Jeesuksen nimessä. Aamen.